Morjens ja tervetuloa taas Pussin pariin. Tänään me katsotaan vähän noita linjakylttejä, että miten niitä ohjelmoidaan. Siitä on jonkun verran tullut kyselyjä, että millä niihin saa omat tekstit. Niin. Mä näytän tänään, että miten se ainakin mulla on onnistunut. Tähän pussiin tuli 2 linjakylttiä, toinen on tässä eessä ja toinen on sitten ihan tuolla perällä. Se oli alun perin tuossa sivuikkunassa, mutta mä otin ja jatkoin sen johdon ja vein sen tonne taakse, koska sieltä takaikkunalta se näkyy kuitenkin huomattavasti paremmin, eikä se oikein mahtuskaan. Tuossa on aika vähän tilaa tuossa väliseinän eessä. Niin se on sitten siellä. Tähän operaatioon me tarvitaan läppäri. Sitten siihen tarvitaan muistikortti, mä näytän kohta ne tarkemmin. Ja sitten läppärin ja pussin välinen kommunikaatio. Se hoituu tällä boksilla täällä. Tää on Vanskon kilpiohjain, tämmönen ihan tätä varten tehty tuote. Ja koska tää on vuodelta 2008, eikä todellakaan mikään viimeisimmän aallonharjan teknologia, niin tää syö MMC-korttia, joka niin kuin näkyy, niin se on fyysisiltä mitoiltaan saman kokoinen kuin SD-kortti, mutta sitten näissä on vähän erilaiset nämä liittimet, mikä tarkoittaa sitä, että nämä ei mene ristiin ainakaan tälle lukijalle. Mutta sitten vähän kun etti, niin löytyi lukija, joka syö myöskin tuota MMCtä. Ja tää sitten menee suoraan USB-porttiin. Niin tällä mä pystyn tämän datan siirtämään. Ja sitten se, mikä tähän tarvitaan vielä ihan olennaisena osana, on tämmönen ohjelma kuin Routemix. Ja tää on sitten mä epäilen, että tää on virallisesti jo semmoista softaa, jota ei sais levittää, mutta tää löytyy hevosmiesten tietotoimistosta kyllä, kun vähän etsii, ja eipä tällä nyt mitään käytännön merkitystä enää ole, vaikka se laiton onkin, koska ei tätä kukaan enää käytä. Ja tää Routemix toimii sillä tavalla, että täällä on ihan ensimmäisenä, täältä löytyy ajoneuvot. Mun on tää humppapussi ja sitten täällä on 2 näitä kylttejä. Näiden määrittely oli ihan jännittävää ihan vaan sillä, että ei noissa kylteissä missään lue mikä on mikäkin. Mutta näissä on sitten vähän vinkkejä. 24160 niin viittaa siihen, että se on 24 pikseliä pystyyn, 160 vaakaan. Ja sitten mä ihan fyysisesti otin ja laskin tosta etukyltistä, että siinä on oikeasti ton verran pikseleitä. Sama juttu ton sivukyltin kanssa sitten, tai takakyltin kanssa, että siinä on pikselimäärät ja niillä se sitten löytyy. Ja sitten tähän pystyy määrittelemään reittejä. Mulla on nyt tämmöiset määriteltynä, eli mä oon näitä alun perin tehnyt tuossa keväällä. Jokaisella on oma ID-numero, niitä ei saa sekoittaa keskenään. Jokaisella on sitten nimi, jolla se löytyy vähän helpommin kuin ID-numerolla. Vanhastaan tässä oli sillä tavalla, että täällä oli ihan oikeasti täällä kuskin vieressä semmoinen fyysinen printattu lista, jossa luki, että mikä ID-numero vastaa mitäkin reittiä. Mutta mä oon nimennyt nää sille, että mä tunnistan mikä on mikä. Ja sitten se, mitä tällä on vähän vaikea tehdä, on ääkköset. Täällä on joku encodaus-homma, josta mä en ole ihan varma, että missä kohtaa siellä kusee asiat. Mutta siinä käy silleen, että ääkköset näyttää sitten joltain ihan muulta tuolla kyltissä, kuin miltä ne näyttää tässä editorissa. Nyt me voidaan sitten tehdä tänne kokonaan uusi reitti. Annetaan tälle nimeksi. Katoppa, sehän meni heti hienosti. Annetaan sille ID:ksi 1016, eli seuraava noista, mitä on tarjolla. Ja sitten tässä me päästään muuttamaan se nimi, eli laitetaan tälle vaikka tämmönen nimi, niin päästään alakuun tämän kanssa. Ja sitten me mennään tuonne reittieditoriin. Ja nyt tänne me voidaan lähteä luomaan tekstiä. Tää on pikkusen epäintuitiivinen tää käyttöliittymä. Mutta tuolta kun me otetaan ja tehdään näin.
Sitten pitää valita fontti. Otetaan vaikka tommonen ja sitten katsotaan, että mitä tapahtuu. Ai niin, tässä pitää painaa Enteriä, jolloin se ilmestyy tonne. Ja sitten jos klikkaa väärästä kohtaa, niin sitten siinä käy näin, että kaikki häviää. Mut nyt kun mä painan Enteriä, niin nyt se on mulla tässä hiiren mukana näin. No niin kuin nähdään, niin tää nyt ei ihan tähän sovi. Mutta nyt me voidaan heittää tää teksti tänne ja lyhennetään. Noin. Ja sitten kun me valitaan se, niin tuolta oikein napin alta me päästään liikuttelemaan sitä. Ja nyt se liikkuu tässä hiiren mukana tosi intuitiivisesti. Niin laitetaan se tuohon. Sitten klikataan pois siitä. Nyt me päästään tekemään tää alempi teksti. Enteriä. Ja sitten jää se tonne. Ja nyt niin kuin nähdään, niin tässä tulee tämmönen ongelma, että tekstit on niin isot, että ne tulee päällekkäin. Niin nyt me lähdetään pienentämään. Katsotaanpa, olisiko vaikka tuo ainakin riittävän pieni silleen, että me saadaan ne molemmat tekstit sinne. Heitetään tuo nyt tuohon. Sitten valitaan tuo toinen ja poistetaan valinta tuosta toisesta, niin nyt me päästään tekemään näille näin. Ja nyt täältä löytyy sitten tuolta noin, että center horizontal noin. Ja tälle sama homma. Paitsi että nyt se valitsee ne molemmat. Elikkä näitä joutuu tekemään tälleen. Mut nyt ne on about keskellä. Tuota ylempää me voitais pikkusen puottaa vielä alaspäin. Otetaanpas tuolta toiseen suuntaan noin. Ja nyt me sanotaan sille, että nyt me ollaan tyytyväisiä. Siinä on etukylttiin nyt tulisi tommonen teksti. Sitten jos me otetaan tää taaempi, katsotaan miten täällä käy, jos me tehdään sama homma. Tää on kumminkin pidempi kuin se äskeinen, niin, mutta ei näkään ihan mahu. Sitten me voidaan tehdä tälle ihan vaan sillä tavalla, että me lyhennetään tuota tekstiä. Noin. Se on nyt siellä ja sitten me tämäkin voitaisiin heitellä keskelle. Noinpä se olikin. Ja sitten tuolta otetaan tuo, niin noin. Siinä ne on. Nyt sitten me talletetaan tää meidän tuotos. Ja nyt se mitä me tehdään seuraavaksi, niin nyt me otetaan tää MMC-kortti. Me laitetaan tää lukija ensin tonne. Koska muistaakseni se toimii niin päin, että jos mä laitan ton suoraan lukijassa, niin se ei tykkää musta. Demoefekti on aina demoefekti. Katsotaanpa saadaanko me tätä korttia ollenkaan näkymään täältä. On tämä saatana työmaa. Nyt näyttäisi siltä, että meillä on täällä USB-kortti näkyvillä. Siellä on tuo edellinen tiedosto, niin otetaan ja kirjoitetaan sen yli. Jees, nyt tää väittää, että se olisi mennyt sinne. Heitetään tuo tuolta ulos. Ja niin totta, se kuvittelee, että tää on käytössä niin kauan kuin mulla on tuo routemiksi auki. Jes, nyt me otetaan tää täältä pois. Ja nyt ennen kuin tää laitetaan tonne lukijaan ohjainpaneeliin, niin se pitää sammuttaa. Siihen meillä on onneksi kätevä nappi tässä noin. Ja kortti menee tonne noin. Sitten me laitetaan sille virrat takas päälle. Se tunnistaa sen kortin. Se napsii sieltä ne tiedot, mitä sinne on kirjoitettu. Ja sitten se sanoo, että ota kortti pois. Ja nyt kun me lähdetään sellaamaan täältä tätä valikoimaa, kun me mennään tonne suuntaan, niin tossa meillä on se, mikä me tehtiin äsken. Sanotaan sille OK. Ja sitten se ilmestyy tonne tauluun tolleen.
tätä hommaa voi sitten veivata ees taas just niin paljon kuin jaksaa ja huvittaa. Et sen kun vaan piirtelee noita kylttejä. Sinne saa myöskin sitten kaikenlaista muutakin kuin tekstiä, että sinne voi tehdä kuvia. Tommosia pieniä pikselitaidejuttuja sinne pystyy lisäämään sitten, että siellä oli totta kai softassa valmiina semmosia lentokentän kuvia ja laivan kuvia sun muita, mitä nyt voi kuvitella, että bussissa tarvii, mutta siinä on myöskin semmonen yksinkertainen editori, jolla pystyy tekemään näitä lisää. Semmonen kampe on tuo kömpelö. Näyttää varmaan joltain 90-luvulta kotoisin olevalta. Mutta kyllä sillä nyt näitä tekee, että se mitä tarvii. Se ääkkösongelma mun pitäisi vielä ratkaista jotenkin, mutta mulla ei ihan riitä tekninen osaaminen siihen, että osais lähteä kaivamaan niitä XML-tiedostoja läpi, että mikä niissä on vikana. Mä katson, että jos mä saisin ne laitettua johonkin näytille ja tarjolle silleen, että jos joku innokas haluaa kurkata, että mitä niissä tapahtuu ja löytää mahdollisesti vian, että miksi ne ei toimi niin kuin pitäisi, että miksi ne ääkköset tulee tämmöisenä hassuina ihan väärän näköisenä merkkeinä ulos, niin olisin kiitollinen, mutta tarvittaessa varmaan pärjää ilmankin, tekee sitten semmoisia tekstejä, joihin ääkkösiä ei tule. Tämmönen video tällä kertaa. Jos on jotain kysyttävää, niin laittakaa kommenttia. Ja sitten totta kai kaikki ehdotukset linjakylttiteksteiksi otetaan vastaan, että oma mielikuvitus riittää johonkin asti, mutta on ihan varma, että sieltä löytyisi myöskin hyviä ideoita muilta. Kiitoksia seurasta. Palataan taas ensi kerralla asiaan.